Tervetuloa Peijaksen sairaalan päiväkirurgian osastolle. Osastomme on avoinna arkisin aamu 7:00 ilta 6:00. Sairaalaan pääsette busseilla tai lähijunalla Rekolan asemalta. Rekolan asemalta on opastetulta reitiltä noin 10 minuutin kävelymatka. Autolla ajoa ei suositella 24 tuntiin leikkauksen jälkeen, joten on suositeltavaa tulla joko kyydillä tai yleisillä kulkuvälineillä. Tämän videon tarkoituksena on kertoa teille havainnollistaan päivästänne Peijaksen sairaalan päiväkirurgisella osastolla. Ilmoittautukaa ensin sisäänkäynnin vasemmalla puolella olevalle ilmoittautumispisteelle. Teidän ei tarvitse ilmoittautua uudestaan päiväkirurgian osastolla. Voitte istua osaston odotustilaan, jossa voitte lueskella lehtiä tai katsella televisiota. Hoitaja tulee hakemaan teidät hetken kuluttua. Hoitaja tarkistaa henkilöllisyytenne ja laittaa teille tunnistusrannekkeen henkilöllisyyden varmistamiseksi. On erityisen tärkeää, että olette olleet syömättä ja juomatta ennen toimenpidettä. Ruokailu ja myös juominen estävät leikkauksen toteutumisen. Toimenpidettä varten teidän täytyy vaihtaa sairaalavaatteet. Omat vaatteenne ja tavaranne, esimerkiksi korunne, puhelimenne ja käsilaukkunne, laitatte lukolliseen kaappiin päivän ajaksi. Saatte sairaalavaatteet hoitajalta, joka opastaa teitä pukeutumisessa. Muistattehan pestä vielä kätenne ja käyttää desinfektioainetta. Vaatteiden vaihdon jälkeen hoitaja haastattelee teidät. Kirurgi tapaa aikataulujensa puitteissa teidät ja varmistaa leikkausalueen ihon kunnon. Leikkaava lääkäri päättää leikkauksestanne sekä jatkohoidostanne. Tässä välissä voitte vielä tarvittaessa käydä WC:ssä. Leikkaukseen pääsyä voitte odotella esimerkiksi lukemalla. Hieman ennen leikkaussalin siirtymistä hoitaja tuo teille vielä esilääkkeen. Sen voi nauttia pienen vesitilkan kanssa. Teidät vastaanottanut hoitaja antaa anestesiahoitajalle vielä raportin voinnistanne. Anestesiahoitaja tulee hakemaan teidät leikkaussaliin. Siirrytte yhdessä anestesiahoitajan kanssa leikkaussaliin, missä tapaatte salissa työskentelevät toiset hoitajat. Riisutte aamutakin sekä tossut ja käytte makuulle leikkaustasolle. Leikkaussalissa teille laitetaan seurantalaitteita, kuten verenpainemittari, sydämen rytmivalvontalaitteet ja happisaturaatiomittari sormen päähän, joka kertoo, että hengitätte hyvin. Niiden avulla varmistetaan hyvinvointinne leikkauksen aikana. Teille asetetaan myös käden verisuoneen ohut muovikanyyli, josta voidaan annostella leikkauksen aikana käytettävät lääkkeet. Teille laitetaan myös elektrolyyttiliuos tippumaan. Leikkaustoimenpiteestä riippuen toimenpide voidaan toteuttaa nukutuksessa tai erilaisissa puudutuksissa. Sovitte lääkärin tai hoitajan kanssa etukäteen teidän anestesiamuodostanne. Anestesialääkäri varmistaa vielä vointinne ennen nukutusta tai puudutusta. Hän käy myös läpi tarkastuslistan toimenpiteen turvallisuuden takaamiseksi.
Leikkauksen jälkeen teidät siirretään heräämöön toipumaan leikkauksesta. Heräämössä käytetään vielä monitorointilaitteita hyvinvointinen takaamiseksi. Leikkauksen jälkeen voi olla pahoinvointia ja kipua. Hoitaja antaa tarvittaessa teille lääkettä. Heräämövuoteella saatte rauhassa toipua leikkauksesta. Nukutuksesta tai puudutuksesta toivuttuanne pääsettekin jo jalkeille. Hoitaja tai fysioterapeutti opastaa teitä apuvälineiden käytössä. Tarvittaessa voitte myös käydä WC:ssä. Istumaheräämössä saatte välipalaa. Nyt on varmasti jo nälkä. Mikäli ette siirry jatkohoitoon vuodeosastolle, heräämöhoitaja antaa teille vielä kotihoito-ohjeita. Saatte ne mukaanne myös kirjallisena. Voitte mennä vaihtamaan omat vaatteet ylle. Hakijan saavuttua hoitaja poistaa vielä verisuonikanyylin kädestänne. Ja sitten on aika lähteä kotiin. Tästä toipuminen voi alkaa. Muistattehan, että voitte leikkauksen jälkeen olla puhelimitse yhteydessä osastoon, mieltä askarruttavissa kysymyksissä.